siis 150 kilometriä, mutta me päästiin perille. Nyt ollaan Ruisrockissa, ollaan niittylavalla. Ja tää aluehan on siis ihan valtava. Vaan mennään katsoa vähän tonne rantaan päin, mikä meininki siellä on ja millaisia tyyppejä me sieltä löydetään. Tää on mun mielestä ikävää, kun Pekka Pouta kumminkin sanoi, että Ruississa pitää ottaa sitä aurinkoa. Täällähän on siis pilvistä. Nyt me löydettiin festareit pankkikarkureet. Käydään katsoa, mikä meininki niillä on. Mikä meininki teillä on täällä? Loistavaa! Allergia. Hänellä on heinänuha. Se nyt tajua, että jos on heinänuha, niin pitää allergiasta takia. Eareita nenässä. Ei ole semmoinen kesäplunssa, vaan heinänuha. Niin, heinänuha. Niin. Earit nenään, Lenssu kun iskee, niin tommoset töttöret tänään vaan, niin kyllä se on siisi. Pitää olla nää neuväriset. Nimenomaan neuväriset. Mikä tää on tää teidän niinku meiningi täällä? Me ollaan karattu. Kostoks. Te ootte karattu. Vaimoltanne vai? Kuka on semmonen, ketä te ootte menossa tänään kattoon? Kyllä me katsotaan JVG. Sama. Hei, nähdään JVG-keikalla. Ei kun lavalla! Kelan vankikarkurikin on päässyt Ruissiin. Tällähän pääsee kaikki. Ja ne kysyy, kuka mä oon. Sano niit silmiä kermiille. Morjens Simo. Mitä kesää kuuluu? God bless Suomen kesä. Kiva, että tänne tuli kiva sää. Ruisrakis kyllä oikeesti aina paistaa, että 2010 vuodesta asti ollaan. Kai 2011 vuodesta asti tää paistaa aina aurinko. Tää on kiva meininki. Tää on hyvä festa. Ootsä piittaa JVG tänään? Todellakin. Häissä ja voiton lyöhön. Latina. Ootsä muu festareen messis? Joo, mä olin eilen Summerabis niiden messissä. Tänään Ruisrokissa, mut sen jälkeen mä lähden Ruotsiin. Ja, kiva olla jäbien messissä, koska ne on mun parhaimpia kavereita. Mä oon super happy, että ne on menestynyt ja tää jengi tulee sekoon, kun toi keikka lähtee käyntiin. Mites hokihommat? Hyvin. Mä oon just nyt lähes Ruotsiin Örebroon pelaa. Vähän erilaista. Mä haluan haastaa itteni urheilijana ja haluan mittaa itseäni kaiken irti. Vähän epämukavuusalueelle, mutta veikkaan, että siitä tulee hyvä. Hei, jos se ihminen menee epämukavuusalueelle, se ei voi kehittyä. Eks niin? Hei, kiitos. Kattokaa, ketä täällä on. Morjens. Sulla oli keikka just. Mulla oli keikka jo 2:00. Mä olin avasin tässä. Ketä sä myös aiot vielä tulla tänään katsoa tänne? No, mä oon JVG ja Vesala. No niin. Kerro vielä lyhyesti. Mitä sun kesä kuuluu noin niinku muuta? No mulla on paljon keikkoa ja sitten kaikki aika mikä ei oo keikkoa, niin mä oon perheen kanssa vietän rauhallista perhe-elämää. Nyt on harvinainen ilta, kun on vähän vapaata. Seuraava keikka vasta huomenna. Hei, hauskaa kesää sulle. Kuin myös. Oli kiva nähdä. Yes. Tuo festareilta löytyi niinku tuttuja kasvoja, hyviä persoonia, vähän erilaisia persoonia ja sitten nämä asuvalinnat oli jollain aika mielenkiintoisia. Mut silleen, mikä oli siistiä, että et kaikilla oli ihan sairaan hyvä meininki päällä. Ja jos te haluatte olla yhtä energisiä pressejä kuin minä tänään Ruississa, niin muistakaa Ed. Uusi Ed, no calories, yes. Mä olen hyvin lähtenyt täältä pois. Mä olen hyvin lähtenyt täältä pois.